täällä. Ja nyt niitä aplodeja kehiin. Ja radalla 2 kilpailee Nikon Nuput Äänekoskelta. Ja sitten radalle 6 sieltä Pielä vedeltä Pipot. Ja heillekin vielä raikuvat aplodit ja samalla raikuvat aplodit kaikille meidän kilpaileville joukkueille. Kerrotaan siellä, että varmasti radat oikein. Eli radalla 1 Ihme Ysit Hyvinkäältä. Radalla 2 Nikon Nuput Äänekoskelta. Radalla 3 Ylihärmästä Härmäläiset. Radalla 4 Työukot Tampereelta. Radalla 5 Kankaanpään Team K. Radalla 6 Pipot Piela vedeltä. No sieltä saatiin nyt viimeinenkin joukkue paikalle. Joukkue näyttää valmiilta. Kaikki on asettautuneet tänne maaliviivan taakse. Kyllä täällä ollaan. Täällä on otettu näköjään myös lähtöasento. Kyllä, lähtöasento ja valmiina. Muistakaa kilpailijat tukea tehtävän alat huolellisesti. Nyt on finaalierä käynnissä. Jos tulkat motivaatio loppuun, niin katsokaa lavalla olevia sähköpyöriä, niin varmasti saatte motivaatiota lisää. Lukekaa ohjeet. Älkää kohdelko kaltoin mitään meidän pelivälineitä, vaan kohdelkaa kaikkia varoja. Onks valmista? Valmiita näyttää, onks yleisö valmis? Paikoillanne valmiin. Hei! Siellä Siellä liittyy vähän Suomi-sata teemaa tämä meidän ensimmäinen finaalitehtävä. Presidentteihin liittyvää tehtävää on ollut jo aikaisemmissa kaasinta kilpailussa ja yksi tämmöinen tehtävä saa tulla muunneltuna myöskin tähän finaalierään ja se on nyt tämä presidenttitehtävä. Kyllä, siinä on siis laitettava Suomen kaikki presidentit aikajärjestykseen. Ja näyttää olevan joukkueella hallussa nimittäin. Kyllä. Ylihärmäläisillä on meidän. Fiksailua pitää vielä tehdä. Radalla 6 Pipo pääsi eteenpäin toisen tehtävän pariin. Samoin radalla 3 Härmäläiset. 3 joukkuetta nyt siis yhteensä kakkostehtävässä. Kankaan pää Tampereen Ihme Ysitillä ratkoon. Ihme Ysit pääsi juuri eteenpäin toiseen tehtävään. Kyllä. Ja Ukolla ja Team Koolla on vielä ihan yhtäläiset mahdollisuudet. Nyt vaan presidenttien kuvia venkslaamaan Ensun Taassun. Ja täällä toisessa tehtävässä lähdetään sitten rakentamaan kuutiota noista annetuista palasista. Ja saattaa näyttää helpolta, mutta on kaikkea muuta kuin sitä. Radalla 5 tippoa pääsee myöskin kuution pariin. Joo, tää ei todellakaan ole mistään helpommasta päästää kuution kokoamistehtävä. Tuossa on niin paljon erilaisia mahdollisuuksia, miten noin menee. Mut joukkue lähtee kuitenkin hyvin napakasti katkaisemaan. Ei lannistuta, jos ei heti ensimmäisenä osu oikein. Nyt vaan yhteispeliä, sitä tarvitaan erityisesti. Kyllä, ja yleisön mukaan. Hei, teidän joukkueet on täällä nyt finaalissa kisaamassa. Nyt kannustushuutoja tulemaan. Tsempatkaa teidän tiimejä. Nyt alkaa kuulostaa hyvä. Siellä vielä työukot mietiskelee ja pääsivät hekin vielä kuutiota ratkaisemaan. Nyt nopeasti. Mahtavaa, kaikki on nyt päässyt kakkosen. Ja siellä kuutio vahvistuu. Pääsee suorittamaan kolmostehtävää. Jossa siis pitää leikkiä ja koittaa saada noin robotit toimimaan halutulla tavalla. Toi robottien ohjaaminen vaatii kuitenkin pientä totuttelua siihen, että oppii ne näppäimet ja tietää, että mistä näppäimestä tapahtuu mitäkin ja miten se robotti oikein tarkalleen ottaen toimii. Mm.
Ja viimeisessä tehtävässä on tosiaan joukkueella poikkeuksellisesti 10 minuuttia aikaa suorittaa tehtävää, koska sen verran hankalampi tehtävä on nyt kyseessä. Nikon nuput pääsi myöskin etenee viimeisen tehtävän pariin. Nyt joukkue tsemppi päälle. Voittaja on koko taiteja 9/2007 kilpailun voittaja. Täältä Nikon nuput on myös päässyt kakkosradalla. Siellä Pielvenen pipot päässään ratkoo kuutiota hirveätä vauhtia. Ja oikein menee etenee viimeisen tehtävän pariin. Aivan mahtavaa. Täällä on kolme joukkoetta. Ei kannata lannistua. Ei missään nimessä. Kolmelle parhaalle. Se napsotti oikein, niin napsotti. Hän näin, pääsi vikan tehtävän pariin. Aivan mahtavaa, neljä joukkoetta. Tampereen työukot ja ihme ysit vielä. Ratkoon kuutiota, mutta aivan varmasti sekin sieltä ratkeaa. Hyvä, sieltä pääsi myös radalta yksi. Ja viimeisessä tehtävässä kilpailijoiden pitää siis koota kuutioista, tornioilla, rokoteilla. Ja se voi olla hankalaa, koska tuossa ohjaimessa on hyvin paljon erilaisia näppäimiä. Rokotit on myöskin hyvin herkkäliikkeisiä, ne kaataa helposti jo koottuja torneja. Joten mitä tahansa voi tässä tapahtua. Kyllä, tässä vaaditaan kärsivällisyyttä ja keskittymistä. Kyllä, tää on tosi pienestä kiinni. Ja ensin on tosiaan koottava noin toi oma pyllänsä sen jälkeen. Täällä on nyt ykkösradalla ainakin. Oi, siellä just tästä oli kyse, että tosi herkästi noi jo valmiit pinotut palikat voi kaatua tosi helposti. Pielavenen pikot on hyvin keskittyneenä. Heillä on jo todella hyvällä mallilla. Kaksi palikkaa jokaisessa kolmessa tornissa jo on ja viimeisiä palikoita laitellaan. Näyttää myös radalla kolme. Mutta varokaa, ettette kaada sitten niitä valmiita torneja. Torkinitin kautta on tosi helposti. Pielaveden tipot taitaa tällä hetkellä hieman johtaa. Heillä on tornit jo melko hyvin koottuna. Samoin on kyllä Ylihärmän härmäläisillä. Erkki on hyvällä mallilla. Yksi torni on kokonaan valmis. Täällä on myös kakkos. Radalla kaksi tornia. Siellä taisi Pielaveden pipoilla enää yksi torni rakentamatta. Nyt joukkueen hurja tsemppi päälle ja yleisö kannustamaan joukkueita. Samoin myös Nikon lopulta enää yksi torni rakentamatta. Tiukka taistelu myös ykkösradalla. Yksi torni valmiina ja kahdessa tornissa kaksi palikkaa. Tämä on kyllä ihan uskomattoman jännittävää. Kyllä, robotit on hyvin herkkäliikkeisiä, ei voi tietää. Mutta nyt Pielaveden pipot on kokoamassa viimeistä tornia hyvin keskittyneesti. Kaikki auttaa kaikkia. Täällä myös ykkösradalla laitetaan nyt se. Mutta myöskin radalla kolme tai ihan häntä. Nyt ykkösradalla.
parissa taistelee. Samoin siellä kolme taidetaan taistella. Kyllä, arvonaisilta myös yksi torni puuttuu enää. Myöskin Team K on päässyt alkuvaikeuksista huolimatta hyvin peliin mukaan. Enää yksi studio odotuttaa rakentajansa. Pysyykö se täällä? Nyt pienestä on kiinni tää finaali tehtävä. Onko siellä kutosradalla? Onko enää yhtä? Joo, yhtä palikkaa vain on ollut jo hetken, mutta joukkue mallailee hyvin huolellisesti ja se kannattaa. Pysyykö? Ja tippui. Viime hetkellä se tippuu. Pienestä on kiinni tämän tehtävän ratkaiseminen. Nyt härmäläisiltä, eikö Team Koolta puuttuu myöskin enää yksi palikka. Samoin härmäläisillä on yhtä palikkaa. Monella joukkueella on yhtä palikkaa vaille. Pysykö? Ja siinä härmäläiset ratkaisivat kolmanneksi ratkaisivat 9-17 finaalista. Mut vielä kaikki kolme muutakin hienosti finaaliin selvinnyttä joukkuetta tsempataan maaliin. Kyllä, koko kohdalla tsempataan vielä kolme jäljellä olevaa joukkuetta. Niin kohdalla yhtä palikkaa vaille, mut nyt se tippuu. Tää on niin pienestä kiinni. Nää on todella herkkäliikkeisiä robotteja. Ja ensimmäistä kertaa kun pääsee niitä ohjaamaan, ei varmasti ole helppoa. Tampereen työ ukoilla taisi siellä tornit jo ihan kaatuakin. Täällä laitetaan radalla kuusi nyt taas viimeistä. Ihan viimeistä palikkaa paikalleen. Samoin radalla viisi. Sieltä laitetaan. Nyt on tosi lähellä. Sekä radalla 5 että radalla 6. Tampereen työhuolto on sinänsä hyvässä vauhdissa. Ja sieltä radalla 5. Sieltä saa molemmat joukkoet maaliviivan yli. Jaetulle nelossijalle. Ja ihan mielettömän lähellä ollaan myös Tampereen työhuolta. Enää yksi palikka sieltä puuttuu. Ensi vuoden isäkaupunkia Tampereella kunnolla maailmaa. Suuri aplodeja sieltä.